tässä videossa. Heitä Kaari hiljaa! Toi saattoi ihan hirveesti. Miksi sä ulta tullaan kaiken täällä? No niin, Kiirakin saapui tänne. Palaatko täällä? Nyt palataan vähän pölykoneen! Bonus! Me saatiin bonus! Eli moikka vaan kaikille, meitsi on Robbe ja tervetuloa taas uuden supersiisti videon pariin. Missä me ollaan, Kasper? Mitä me ollaan menossa tänään tekemään? Sillä lailla laivalla ollaan menossa. Siis muistatteko se 2019, kun mentiin sillä lailla? Ja sen video sai ihan sikana näyttökertoa, se sai yli 1 000 000 näyttökertaa. Me ollaan taas menossa sillä lailla. Meillä tulee olemaan varmaan ihan yhtä siisti reissu. Todennäköisesti vielä siistimpi. Kattokaa tuota laivan kokoa, se on ihan supervaltava. Sä oot siis Kassu, eli kuka sä oot? Kassu. No siis Kassu on mun 7-vuotias siskon poika. Sen lisäksi kuka muu täällä on? Kiira. Täällä on Kiira, eli Kasperin 5-vuotias sisko. Silloin viime reissu vähän sä et ollut mukana, mutta tällä kertaa sä pääsit mun ja Kassun kanssa laivalle. Nyt sinne ilmeisesti alkaa menee porukkaa, eli pitäisikö meidän Kassu mennä laivaan? Joo. Pitäis. No joo, haetaan laukus. Mitä sä Kassu odotat täältä reissulta eniten? Heitä sitä spaata. Ai se spaata? Se on yksi munkin lemppari jutuista. Heitä tuo Harri Hylje! Harri Hylje! Harri Hylje tanssii! Onko siellä Harri Hylje? Joo, kato! Ah, siellä se on. Se vilkutteli meitä. Moi, moi. Eikö sulla siistii nähdä Harri? Joo. Saitko tämmösen värityskirjan siltä? Mäkin sain. Saitko? Se on tehtäväkirja. Wow. Tiedätkö Kassu, millainen hytti meillä on tänään? Ehkä joku samanlainen. Se on vähän samanlainen, mutta se on silti vähän erilainen. Kohta näet. Nyt Kassu ja Kiira nostaa hissillä meidän hyttiin. Oh my god! Wow, kattokaa näitä maisemia. Tässä on meidän hytti. Se on kans deluxe hytti. Vähän niinku viimeeks. Noni, haluatko sä avata se ove? Damn, siellä on sohva. Jätti hieno! Jätti iso ja jätti hieno. Tuolla on vielä se meidän parveke. Oikeastaan se on ihan kiva, että me nähdään tonne kadulle. Koska me nähdään Harri Hylje. Parveke. Tai kato, se tekee Harri Hylje. Harri Hylje, mä tultiin just tähän kohtaan. Jep, me nähdään se siitä. Nyt me nähdään ihan sen naamakin. No jep, tää on deluxe hytti. Meillä on tässä vielä sohva, minkä päällä me voidaan chillata. Me nähdään Harri, mutta Harri ei tiedä, että me nähdään Harria. Kui siistii päästä taas laivalle ton koronajutun jälkeen. Vitsi, mä oon odottanut paljon, että mä pääsen laivalle. Mä en ehtinyt sanoa Harria, kun sulla on tässä tää makkarapötkö. Mä menen tähän istuun lailla. Toi saattoi ihan hirveesti. Noi! Käydään kattoo Petreenä. No niin, tähän on wow, tehän näette muuten tonne merelle. Tässä on muuten hienot maisemat. Tää on samanlainen kuin se meidän edelleen, muistat sä? Mut täällä ei oo sohvaa. Täällä päin on sohvaa, meillä päin on sohvaa. Mut joo, täältä näkee tosiaan merelle, tää on kans deluxe hytti. Mut palataan me Kassu meidän hyttiin. Ihan just lähdetään Kassu kannelle. Ai vitsi, vähän chilli. Me mennään varmaan nyt kannelle ja sen jälkeen me mennään jo varmaan tax-freehin tai syömään tai jotain. Mut käydään kannelle kattoo, kun tää lähtee, se olisi varmaan tosi siistiä. No niin, nyt Kassu tää liikkuu. Mm-hmm. Kato miten iso jahti jollain on tuolla, näet sä? Joo. Sä saat jätski. Maistuuko kannella? Joo. Mä nappasin kans Pringlesit itselleni. Nami. Nyt me poistettiin sieltä kannelta. Me mennään varmaan tax-free. Sulla on huulet ihan jäätelössä, voi vitsi. Okei, Kassulla on nyt pläninä, että se etsii täältä semmoista isoa Harri Hylje pehmyllä luo. Ja me ajateltiin nyt käydä, ei, oh my god, mikä ääni. Me ajateltiin nyt käydä etsiä Kassulle tämmönen Harri Hylje pehmyllä luo. Osta se oman rahalla vai osta se? Sun rahalla kai. Ei. Sä ostat nyt kyllä oman rahalla tän. Siinä näitä maisemia. Tässä vaiheessa videoa mä haluan muuten muistuttaa, että laita ehdottomasti se kanava tilaukseen, jos sä et ole vielä tilannut. Me ollaan ihan super lähellä 100 000 tilaajaa. Löysit sä sen nyt jo? Onko sulla tän kokosta vielä? Ei. Eiks tää on ihan super iso? Joo, se on ihan super iso. Paljon nää maksaa? 17,90. Yes. Yes, kiitos oikein paljon. Kiitti. Vähäks siisti, nyt sulla Harri Hylje. On niitä isompiakin vielä. On muakin isompia. Käy näyttää Harri Hylkeestä. Onks ihana Harri? Pitäisikö sun saada kans tommonen omaa? Niin. Anna Harri Hali. Joo. Joo.
Moikka! Vautsi, vähäks Harri on ystävällinen. No niin, jätetään Harri Hyli nyt tänne chillaamaan. Olisiko sille tuolla oma paikka? Joo, laitetaan toi tohon noin. Kato, mun kokoelma. Yep. Pienin, keskikokoinen, isoin. Vähäks siistii. Mut nyt me mennään varmaan Tax Freehin tekee vähän ostoksia. Noni Kassu, missä me ollaan? Tax Freestä! Superstore. Tää on vähän niinku siellä Megastarilla siellä ostosveristeilyllä. Täältä löytyy kaikkea siisti. No, me savuttiin nyt Nami-osastolle ja Kassu ihmettelee täällä nyt jo kaikkea. Mä haluun tämmösen. Jättimentoksen. Tää lähtee kyllä kantoon, siis ostoon. Okei, nyt löytyy mun lemppariosasta, siis mä en malta odottaa. Tää lähtee, juu, sinne. Sit lähtee kyllä tää. Miks sä ostat vaan kaiken täältä? Koska mä voin. Joo, Teriakin lähtee. Entäpä lähteeks tää? Se. Ostaaks taas tämmönen? Mikä tää juttu olis? Tää se? Sano se. Kato se. Mä oon paparainen. Ei osaa päättää, kun mä en... Niin paljon kaikkea. On ihan stressissä. No niin, mihin päätökseen sä päädyit? Ehkä tähän. No otas se vaan. Se on ihan hyvä valinta mun mielestä. Mä tykkään daimeissa. Mä oon saanut mun omat kuivalihat ja sipsit nyt täältä, niin mä pärjään niillä ainakin huomiseen asti. Joo, tää. Mäks sikana herkkui? No ei siinä kyllä paljon. No niin Kassu, mihin sä oot nyt menossa? Haluatko kertoa? Johonkin puistoon, se ei saata olla enää edessä niin kripeä. On tää kunnon puisto. Oh. Kato, aika hieno. Tää on muuten ihan järkyttävästi. Ilmatykki. Oliks tää ilmanen vai matka? Joo. Oliks tää muka ilmanen? Oli. Sä sais maalin taas. Mennessä on ollut ihan sika siisti risteily Kassun kanssa. Seuraavaksi me vaihdetaan vaatteet ja mennään illalliselle Bon Vivant ravintolaan. Siitä se näkyy tästä ikkunasta. Bon Vivant, se näkyy tuossa alhaalla. Se on se. Ei se oo Bon Vivant! Se on Bon Vivant. Se ja Happy Lobster on ehkä fiineimmät ravintolat tällä laivalla, että tulee olemaan ihan magea. No niin, me ollaan nyt Kasperin kanssa valmiita lähtemään Bon Vivanttiin. Sä oot pukeutunut hienosti. Me ollaan pukeuduttu kauluspaitoihin ja mun tulee mikrofoni tuolta tonne. Eikö se ole siisti? Yes, kiitos paljon. No niin Kassu, mitä sä tilasit? Turskaa voissa ja yrttikastikkeessa. Kuulostaa aika sika hyvältä. Sitä sulla on vielä fantaa siinä. Niin. Mä itse tilasin kuningasrapua. Mä en muista missä kastikkeessa se oli, mutta joku aika magea. Sitten vielä sienillä täytettyä viiriäistä. No niin, mitä sulle Kassu nyt tuli? Turskaa, minttu, kastikkeetta ja perunaa ja kurkku. Kyllä. No niin, mitä sulle Kassu nyt tuli? Vanilja jätteessä on kinukki kastikkeetta. Damn. Oliko minkälainen safka? Hyvä. Tykkäsit? Joo. No niin, nyt on käyty syömässä. Vitsi, että oli hyvää, herranjestas. Tän illan seikkailut alkaa nyt olemaan tässä. Vai mitä Kassu? Mikä toi juttu nyt on? Mennään siis seuraavaan päivään ja katsotaan mitä sitten tapahtuu. Se ois moro. Huomenta. Se ois nyt sitten uusi päivä. Nukuitko hyvin? Joo. Nukuit, loistavaa. Me ollaan nyt sit seuraavaksi menossa aamupalalle syömään vähän aamupalaa. Haha, no shit. Sit sen jälkeen ei itse asiassa ole mitään suunnitelmia. Eli katsotaan miten päivä etenee. Mennään vaikka spaahan. Ja tässä vasta videoa mä haluaisin muistuttaa teitä, että muista ehdottomasti laittaa... Röyhtäsit sä? Muista ehdottomasti laittaa se kanavatilaukseen, jos et sä oo vielä laittanut, koska me ollaan ihan super lähellä 100 000 tilaajaa. Ja sit kun me päästään siihen, niin se on super mageeta. Kanavan tilaaminen on muuten täysin ilmasta, se ei maksa yhtään mitään. Ja se ottaa vaan 2 sekkaa, joten mä en tiedä miksi sä tekis sitä. Ja vielä toiseksi, 70% mun katsojista ei oo tilannut mun kanavaa. Joten jos te kaikki laittaisitte kanavan tilaukseen, niin mä olisin nyt jo 100 000 tilaajassa helposti. Joten harkitse ainakin sitä. Sä voit ottaa se aina pois, jos haluat. Yeah.
No niin Kassu, millainen aamupala sun mielestä oli? Oliks, mikä oli sun lemppäri ruoka siellä? En mä tiedä. Mistä sä tykkäsit sen aamupalalla? Pekonista. No niin, se pekon oli kyllä tosi hyvä. Nyt tää promeneedi on aika tyhjä, kun porukka menee sinne maihin Ahvenanmaalle. Pitäisikö meidänkin käydä Ahvenanmaalla? Onko mä unohtanut mainita sen, että tää Sillalinehan menee nyt poikkeuksellisesti Ahvenanmaalle, kun mennään kahden yön risteilylle. Aiemmin se meni Tukholmaan, mutta nyt poikkeuksellisesti mennään Mariahamina Ahvenanmaalle. No niin, nyt käydään maissa. No mut hei, nyt ollaan käyty sitten Ahvenanmaalla ja ollaan menossa takaisin laivalle. Mitä mieltä Kassu olit Ahvenanmaasta? Tosi kivaa. Oli kivaa. Mikä oli paras sun mielestä? Ravintola. Niin, mä käytiin semmoisessa ravintolassa. Koska siellä mä sain semmoisen tosi hienon jätskin. Niin, koska kumminkin tää on niinku risteilyvlogi, siksi mä en tähän hirveesti sisältä tätä Ahvenanmaa-keissiä, mutta vähän maisemia näitä. Mut kuten sanoin, niin nyt palataan sitten tonne laivalle. Mennään varmaan seuraavaksi spaahan. Mennään hissillä. Hitsi. Mut ollaan me eri puolella. Testi. Joo, se oli testi. Se meni jo se testi, hei. Se loppui jo. Nyt mennään sen spaan. No niin, nyt ollaan täällä kukkareilla. Sulla on ihan uimalla sit messas. No niin, kiirakin saapui tänne. Onko sulla tämmönen tukaani? Vähän niinku siellä mökillä oli se pieni tukaani. Auttaako tää sua kellumaan? Auttaa. Onks lämmintä vettä? On. Nyt ollaan vielä Kassun kanssa täällä saunassa. Sieltä näkyy Ahvenanmaa. Aika magea. Eikö sun siistit näkymät? No niin, vlogiin vähän jatkoa. Me ollaan tultu siis spaasta, peseydytty, laitettu hiukset, laitettu kaikki kuntoon. Mä en kauheasti kuvannut tällä kertaa sitä spaata. Sain kuvattua jotain, mutta niin. Olis kiva kuitenkin olla siellä. Yeah. Jep. Sitten me saatiin äsken kuvattua kumpi mieluummin haaste, would you rather, eli siitä tulee video erikseen sitten. Saatiin se kuvattua äsken, mun mielestä se meni oikein hyvin ja nyt meillä on dime-hetki! Dime-hetki! Tää tulee dime sun päälle. Noniin. Oho, nyt tää laiva on lähtenyt liikkeelle. Nyt me ollaan siis lähetty selkeästi liikkumaan Ahvenanmaalta. Okei, itse asiassa ajat sitten, koska siellä ei enää mitään muuta kuin merta näkyvissä. Mutta joo, ollaan siis lähdetty liikkumaan. Huomenna saavutaan sitten takaisin Helsinkiin. Okei, täällä alkaa nyt Muumidisko ja me ollaan nyt Kassun ja Kiiran kanssa menossa Muumidiskoon. Tai no okei, mä en mene Muumidiskoon, mutta Kassu ja Kiirankin menee. Mä en mene ehkä. Mene vaan messiin. Mene. Miks et mene? Mennään tämän diskon jälkeen sitten syömään. Joo. Käydään syömässä sitten italialaisessa. Kassu! Eikö tää oo sun lempibiisi? Ei oo! Mä toivon, että seuraavaksi tulee joku Astronaut in Thai. Astronaut in Thai Ocean. No niin, nyt me mennään italialaiseen tavolahta ravintolaan. No niin Kassu, mitä sä tilasit näitä? Mustekala carpaccio. Eli ton. Mä tilasin itekin sen alkuruuaksi. Ja sitten pääruuaksi mä tilasin spagetti alla carbonara. Italaiset ruuat on mun lemppareita. Kyllä on jo vähän vesikielellä. Ootsä syönyt aiemmin mustekala? Mä oon syönyt mustekala lonkeroita. Oho. Mmm, tosi hyvää tää mustekala. Maistuuko Kassu? Aika sika hyvää. Sitten täällä on vielä lasten buffa. Täällä on varmaan kaikenlaista, mutta täällä on myös jälkiruokia. Täällä on karkkia ja hariboita, skitleseitä, muumitikkareita, kaikki. Herran jumala, siinä on kakkuakin. Nyt tuli mun toinen annos, eli pääruoka. Tää on siis spagetti carbonara. Siikatkaa. Onks vähän hyvän näköinen? Joo. Joo. No niin, no tälleen ruokailun jälkeen, mitä mieltä Kassu olit ruuasta? Oliko hyvää? Oli. Sika hyvä. Mun mielestä tää on paras ravintola täällä Sillanäellä, tää Tavolaata. Suosittelen kyllä. No niin, nyt vielä iltapalan jälkeen me mennään Kasperin kanssa katsoa Midnight Show. Säkin tuut. Kello 10:30 illalla. No se on tosi cool, että sä pääsit tähän aikaan vielä valvoa. Iltavalaistuksessa promeneidi ja me mennään vielä sinne klubille katsoa Midnight Show. Midnight Show.
Eikö se ole aika hulppee tää klubi? Joo. No niin Kassu, nyt vaan odotellaan, että tää alkaa. Miten, onko rokkäänet auki? Joo! Loistavaa! Ladies and gentlemen. Tunnistatko kappaleen? Joo! No niin, Midnight Show päättyi. Esiintyi kyllä hienosti ja musiikit oli kohillaan. Hard Rock! Niin, se oli Hard Rock Hallelujah, se oli todella makea. Nyt me käydään vielä Kassun kanssa vähän kattelee tätä kasinoa täällä laivassa. Koska mä oon täysikäinen eli 18, niin mä saan näitä uhkapelejä täällä laivalla pelata. Joten mä ajattelin testata niitä vähän sen tässä videossa. Siis ihan vaan tsiikailla, millaisia ne on. Laitetaan tänne vähän fyrkkää. 10 euroa, kelaa. Muistakaa ihmiset, että vaan täysikäiset saa pelata uhkapelejä. Ja mäkin pelaan todella harvoin. Nämähän on tehty aina voittamaan nämä uhkapelit, että pitää aina muistaa, että ne ei todellakaan ole mitään rahalinkoja, ne ei anna sulle rahaa ihan muuten vaan. Kokeillaan, jos saatais jotain täältä tänään. Vähän epäilen. Kato, bonus! Me saatiin bonus! Nyt tapahtuu jotain ihmeellistä. Okei, mitä tapahtuu? Meillä on 7 ilmaiskierrosta, sieltä tulee rahaa! Ei oo totta! Mitä? Nyt vielä tuplautuu. Sieltä se tuli. Kasper, tiedätkö mitä nyt tapahtuu? No. Me ollaan nyt voitolla, ja koska me ollaan nyt voitolla, me otetaan rahat ulos, koska näin pelataan vastuullisesti. Nyt kävi toisin kuin yleensä tapahtuu, eli nyt voitettiin tällä kertaa. Yleensä mä aina häviin. Joten nyt mä otan nää rahat ulos. Mutta oikeesti, älkää pelatko uhkapelejä, ja vain jos olette täysikäisiä, muistakaa se. Se olisi nyt kyllä varmaan nukkumaan menon aika. Me ollaan valvottu tosi myöhään tänään. Eikö se ole nätti tää laiva tälleen iltavalaistuksessa? Upean näköinen. Tähän tokapäivän loppuun vielä muistutus. Muista jättää kanava tilaukseen, jos et ole vielä jättänyt. Täältä näyttää vielä iltanäkymät meidän hytin ikkunasta. Mutta me mennään nyt Kassun kanssa nukkumaan, joten se olisi huomiseen. Haluatko tehdä sen huomiseen jutun? Joo. Okei. Okay. Huomiseen. Huomenta, viimeinen päivä laivalla. Nimenomaan. Nyt on siis vielä viimeinen päivä. Laiva tulee Helsinkiin kello 12.30 ja me mennään nyt aamupalalle vielä kertaalleen. Tuntuuko sinä tarjolla kaakao? Joo. Aika vähän. Mulla itsellä on tuolla toasti, munakasta, makkaroita, pekonia ja hedelmää. Me saavutaan kanssa ihan just satamaan. Nyt kun tää risteily on ihan lopuillaan, niin mikä oli sun mielestä Kassu siistein tai kivoin juttu täällä reissulla? Pystytkö jotain sanoa? Ehkä se Midnight Show. Se Midnight Show oli kyllä tosi magea ja käytiin sehän kesän kasinolla. Mä itekin tykkäsin siitä, että mä kans tykkäsin spaasta, mutta oli se italialainen ravintolakin todella hyvä. Kyllä mä suosittelen kaikille tätä Silja Linen 2 yön matkaa tonne Ahvenanmaalle. Mikä oli kivointa täällä reissulla? Kaikki oli kivointa. Let's go. Olisit jaksanut olla vielä toisen päivän laivalla? Oli. Totta kai. Olisiko mennyt vielä 3 päivää? Oli. Mut hei, tää video päättyy nyt tähän näin. Vitsi, sun naamaa ei näyttänyt niin. Nyt tää on ihan sairaan kirkas. Tää on ihan sairaan kirkas. Tää olisi nyt tän videon loppu. Suuret kiitokset vielä Tallink Siljalle, että päästiin tänne risteilylle. En voi muuta kuin suositella kaikille tätä. Tää on perheille ihan paras juttu, kun täällä on koko perheelle tekemistä. Mut hei, muista jättää tykkäys ja joku kommentti tähän videoon. Ja älä missään nimessä unohda tilata kanavaa, nyt kun ollaan niin lähellä 100 000 tilaajaa. Kiitos kun katsoitte. Me nähdään seuraavan videon parissa. Se ois... Moikka! Harri Hyllä tekee lopetuksen. Tehdään uudelleen vielä. Moikka! Moikka! We'll be right back.